Morjens. Tänään on 2.10. ja viimeinen päivä nautti hyvä ateria. Tää minkä mä tässä äsken näytin, niin tää on ihan viimeisen päivän kunniaksi, mutta tuo on hyvät ateriat syönyt. Mä oon kuvauttanut ne. Siellä on fanttaa, siellä on patonkia ja härän maistia päällä. Tässä on nuketteja, ranskalaisia sekä kana savuchili kastikkeella. Sitten on Kari Inkivääri kastike ja haikeen mieli, jos syön tässä tai alan kohta syömään viimeistä ateriaa. Mä oon Tuomarin AP siellä nyt ollut kuukauden tuunissa ja tää on ollut ihan mahtava kokemus ja sen mä vaan sanoin, että haikeen mieli nyt syön tätä viimeistä ateriaa ja kohta syön koululousta sitten taas ja näillä mennään ja ei tässä nyt muuta, mä oon nauttinut tätä herkkuateriaa tässä. Täytyy vielä viimeisen kerran näyttää kokonaisuus. Ja vielä kerran täytyy sanoa, että haikeen mieli syön tämän. Kiitos.